Pepsi Max, Pepsi. Kokis, Cola Zero. Muut on maistellut koko kattauksen ja Jani ei maista kaikki. Pepsi Max, Pepsi, Kokis. Ei ollut kaneelle. Oli kyllä pankka. Nyt en ole yhtään varma, vaikka väitin, että on täysin varma näistä kaikista. Mä en ole tällä hetkellä itse varma yhdestäkään. Coca-Cola Zero, Coca-Cola, Pepsi Max ja Pepsi Norma. 1/4. Totuus on se, sulla on siellä kaikissa. Normaalia kokista. Aika kova. Ränkki! Minä vihasin.